brändääminen, se on nyt noussut kuumaksi perunaksi jotenkin tässä keväässä 2017. Tosi hienoja brändiseminaareja, brändipuheenvuoroja on ollut kuulemassa. Tosi paljon meidän asiakkaat kyselee, että voitaisiko lähteä meidän tuotteita, palvelua tai firmaa brändäämään. Ja meidän brändisemmari, meidän oma brändivalmennukset tuntuu olevan täynnä väkeä. Sen vuoksi mäkin haluan jakaa tässä kohti sulle 3 semmoista pointtia, mitkä sun on hyvä ottaa huomioon, kun lähdet brändäämään. 1. Brändääminen on ensisijaisesti ydinviestin tunteistamista. Ei tuotteistamista, vaan tunteistamista. Ja semmoinen, että luetellaan tuotteesta tai palvelusta hyötyjä ja etuja ja key selling pointteja, niin se on järkeilyä. Se ei ole tunteistamista. Vaan brändääminen on ydinviestin tunteistamista. Sun pitää miettiä, että mitä fiiliksiä. Ja jos sä pystyt jotenkin sen sanallistamaan, niin useimmiten se menee jo silloin järkeilyksi. Eli brändäämisessä pitää luottaa gut feelingiin, eli suomalaisittain munasarjatuntumaan. 2. Kaikki tunteet on samanarvoisia. Aivan hirvittävän usein, kun mä rupean tekemään asiakkaan kanssa, että minkälaisia tunteita tähän tuotteeseen tai palveluun kytkeytyy, niin sieltä tulee tällaiset, kato, että kirkasotsaisuus ja asiakaslähtöisyys ja reilu ja luotettava. Ok, nääkin on hyviä, mutta mä haluan muistuttaa, että brändäämällä koitetaan sisäänkohdata tunteita, luoda tunne sinne asiakkaan ja sun tuotteen välille. Ja tää kohta on semmonen, että kaikki tunteet on samaa arvoisia. Esimerkiksi monia autoja myydään pelolla ja vihalla ja maskuliinisuudella. Mä väittäisin, että valtaosa viihdeteollisuuden tuotoksista on jollakin tavalla semmosilla tunteilla brändättyjä, mitkä ei välttämättä ole niinku positiivisia tässä yhteiskunnassa. Että tärkeintä on saada tunne kiinnittymä. Esimerkiksi jos sulla on markkinoiden vahvin kauhakuormaaja, niin se kilttiys ja reiluus voi olla ja luotettavuus hyviä juttuja, mutta mä luulen, että sä voisit saada siihen brändiin enemmän papua, kun sä laittasitkin, että ton julma mörssäri! 3. Brändäämistä usein luullaan, että se on niinku hirvittävän kallista ja vaikeeta. Hei, brändääminen ei ole kallista ja vaikeeta, vaan se on hidasta. Ja koska se on hidasta, niin hirvittävän usein, kun lähdetään tekemään brändäystä, niin keskimääräisellä yrittäjällä loppuu mielenkiinto asiaa ennen kuin vielä mitään tuloksia on saavutettavissa. Se, että luullaan, että se on kallista, johtuu tietenkin siitä, että raha on hyvä katalyytti ja se nopeuttaa sitä prosessia. Mutta ei kannata lähteä brändäämään, jos ei ole valmis pitkään työstöön tekemään paljon pieniä toimenpiteitä, jotta sun asiakkaat saa sen sun haluaman tunnekiinnittymän siihen sun tuotteeseen tai palveluun. Tällaisia tuli motorilta mieleen. Kiitti ja kuitti. Hyvä, että jaksoit katsoa. Brändätään!